Heipä hei arvoisa YouTube! Tällä videolla olisi tarkoitus puuttua tekijänoikeusasiaan, lähinnä tällä mun kanavalla. Pohjois-Amerikassa on ollut tekijänoikeudellista YouTube-draamaa tässä nyt viikonlopun aikana. Itse asiassa vähän aikaisemmin taisi jo olla. Siellä yksi isompi kanava on hyökännyt pienempien kanavien kimppuun ja jaellut heille niin sanottua Content ID-ilmoituksia. Väittää, että nämä pienemmät kanavat olis käyttäneet jossakin niiden jakamalla videolla heidän sisältöä. Jotenka tästä mulle tuli mieleen tehdä video, jossa kerron oman kanavani oikeuksista. Minun kanavalla jokainen julkaistu video tullaan julkaisemaan Creative Commons-lisenssillä. Nyt ja aina. Tarkemmin ottaen videoni ovat CC BY 3.0 lisenssoituja. Uudempi 4.0 on myös julkaistu, mutta YouTube antaa julkaista tällä hetkellä vain 3.0-versio, eikä näissä nyt juuri ole mitään hirveämpiä eroja, mutta CC BY 3 tarkoittaa käytännössä sitä, että jokainen, joka haluaa, voi ja saa luvan kopioida, muunnella ja tehdä mitä ikinä haluaa näille videoille ihan luvan kanssa. Ainoana rajoituksena, oikeastaan jos tämän rajoituksessa voi sanoa, niin on se, että jos videoitani käytetään, tarvitsee alkuperä mainita. Esimerkiksi nimi, kanavan nimi ja niin edespäin. Myös niin kuin esimerkiksi YouTube-linkki olisi hyvä olla siinä vaikka sun tekemässä video siinä jossain alla. Niin sekin jo pitkälle riittää. Sekin taitaa olla niin. Mä en ole tästä ihan varma, koska tää on 3.0. Se video, johon mun video lisätään, niin se pitäisi olla kans sitten julkaistu tällä samalla lisenssillä. Mutta jos multa kysytään, niin mä kyllä pystyn sen antaa anteeksi. Se periaatteessa on lisenssi väärinkäyttöön, mutta sille ei voi niinku, en mä lähde ketään syyttämään siitä, että sinä perkulle nyt menit tekemään väärin. Se just riittää, että nyt siellä olisi ainakin se urli siihen videoon, niin se olisi ihan kiva juttu. Niin kuin sun videon kuvauksessa sitten. Lisenssi on siis hyvin yksinkertainen. Se tarkoittaa lähinnä sitä, että tee mitä vain jaa ynnä muuta, jopa kaupallisesti. Mikä tarkoittaa sitä, että sulla on oikeus näyttää vaikkapa täällä YouTubessa mainoksia videoillas, jossa on pätkä mun luomaa alkuperäistä sisältöä. Eli jos sulla on, jos sä oot vaikka YouTubessa, näytät mainoksia sun videoilla ja sä teet jotain remixiä, missä olisi vaikka joku mun videon pätkä, niin anna siitä mennä vaan, että mulla ei ole tämän lisenssin perusteellakaan, mulla ei ole oikeuksia tulla vaatimaan siitä videosta mitään, mitä sä oot tehnyt, vaikka siellä olisi mun sisältöä. Et anna mennä vaan. Että sinänsä. Mutta se nyt täytyy sanoa kuitenkin, kun mä sanoin, että mun kaikki videot tulee olemaan, ja ne on aina olleet. Tän on, ei ole aina niin kauan kuin tätä CC-vaihtoehtoa on ollut tarjolla, niin on ollut kyllä mun videot kaikki tällä lisenssillä. Mutta jos mä teen vaikka jotain kaupallista yhteistyötä jollain videolla, niin tulee joku sponsori tai muu yhteistyökumppani, ihan mitä tahansa, niin ne ei välttämättä tuu sit olemaan oletusarvoisesti CC BY lisenssillä, koska se kumppani ei välttämättä tykkää siitä sitten, että se ei halua, että vaikka joku mainosvideo, niin tullaan julkaisemaan tavallaan niin kuin ilman heidän lupaansa tai heidän hallintaansa, koska silloin kun tällaista kaupallista yhteistyötä tehdään, niin se menee hyvin pitkälle sillä ehdoilla, miten se mainostaja tai muu yhteistyökumppani haluaa, että se menee. Niin ne sitten julkaistaan sillä tavallisella YouTube-lisenssillä, mikä sitten jo niin avoin kuin tämä. Et mun tarkoitukseni on just siinä, että mä haluan, että kaikki minun tekemä, minun luomani on vapaasti kaikkien käytettävissä aina. Ja se koskee mun tekstejä, mun blogia ja näin poispäin. Että ne on sitten eri asia tosiaan, että sitten ne
ne osuudet sitten näistä mun sisällöistä, jotka on tavallista tämmöistä kaupallista yhteistyötä, niin niissä sitten eroo se lisenssi. Et siinä kohtaa minun on nostettava käteni, jos tota noin, niin lisenssin, tai tota noin, niin mainostaja haluaa, että tätä lisenssiä ei käytetä. Ei mulla oikeastaan ollut tässä nyt sitten sen kummempaa. Tällä videolla mä halusin vaan nyt mainita, tuli tosiaan tuosta YouTube-draamasta tuota lätäkön takaa, niin mieleen tämä, että mä voisin tästä tehdä mainan, koska ne videot, mitä mä julkaisin, niin nämä lisenssitiedot ei ole esillä teillä katsojilla. Et mä muistan kyllä sen ajan, kun oli semmoinen pieni CC-kuvake siinä videon vieressä. Mutta se on ilmeisesti nyt otettu pois käytöstä, koska mä en ole nähnyt sitä pitkään aikaa missään. Ja jos mä menen mun omalle kanavalle, niin mä en näe sitä siinäkään. Että mä näen vaan sen siellä videoiden hallinnassa, niin siellä se näkyy sitten se lisenssi. Mutta oletusarvoisesti, niin mun kaikki videot on vapaasti uudelleen käytettävissä. Eipä tässä sen kummosempaa. Joo. Minä lakkaan nyt tämän tallennuksen ja pistän tämän tuubi. Täältä tähän.